Naapuri oli parempi. No joo, ei siinä auta selitellä, että 3-1 ja ei se mitään. Ei siinä, niin kuin kyllähän IFK parempi tänään oli. Että kolmas maali mun mielestä kuvaa tätä koko iltaa. Panfrutti siihen, että jos ei tule jäähyyn, niin kädet leviäksi, eikö soida peli. Ja Ville niin rauhallinen läpi, ja joku vaan voi olla, että ei Norhaus läpi päästä. Ja ammattimiehen taidon kiekko reppuun ja näkemiin. Niin, siinä ei paljon hötkyilty, kun Ville Peltonen viiksi väpättää ja pisti Hostikan selän taakse tuon kolmannen maalin. Mutta jääkö meille mitään positiivista tästä matsista? No joo, tietysti varmaan jonkunmoinen taistelu tämmöisen mahtavan yleisömäärän edessä tässä näin, että IFK-fanit on tietysti hyvän tunnelman tänne halliin, mutta onhan se niin kuin 2,5 minuuttia aikaa otetaan mollari pois, niin herrat Seksonen paremmin, se koko 2,5 minuuttia jäällä. Niin kyllähän se mun mielestä on merkki jostain. Että kyllähän niin kuin pitää, että se 2,5 minuutissa pitää niin kuin koko aika taistella, tapella siitä kiekosta, mennä kaksinkamppailuun, niin ei sun voi millään olla virtaa, että sä pystyt vielä sen 2 minuutin vaihdon jälkeen tekemään maali. Et en mä tiedä, ketä siis sit niinku kannattaa jotain miettiä, mutta tuon asiaan vie sitten 14 jätkää tai jonkun verran ajia vaihtoa, jos ei ketkä voisi tulla sitten niinku koittaa se vaikka minuutin jälkeen. Aivan. No tänään muualla siellä Kalpa on mennyt 0-0 lukemissa ja taitaa mennä voittolaukauskisaan. Jos he voittavat tuon voittolaukauskisan, niin nousevat tasapisteisiin TPS:n kanssa, eli jakavat tämän jumbosian. Mutta taulukko ei näytä kovin hyvältä tällä hetkellä TPS:llä esittää. Niin, sanotaan mitä sanotaan, että lukuja pitää kunnioittaa. Ja niin jos me tuota sarjataulukkoa katsotaan, niin kyllä tuossa kiire alkaa olla edes 10 joukkoa. Et vaatii varmaan semmoinen 1,8 pinnaa per peli. Tietysti pelejä on jäljellä, että sitäkään on niin kuin turha sanoa, etteikö siinä olisi. Mutta nähtiin Kärppien voittoputki huikea 17 peliä. Niin siltikään se pinnaero siihen kakkoseen ei ole juurikaan mitään. Pelit menee hirveästi ristiin ja 2 kertaa itse ollut TPS-valmentajana, kun ollaan tuolla keikuttu, niin ei se henkinen tilakaan tuolla kopissa niin kuin ihan parhaimmillaan ole. Et se on ihan fakta, että vaikka sanotaan mitä sanotaan, niin ei se kivaa harjoitukseen tulla, että sä hävit ilta toisesta jälkeen. Näin. Henkisellä puolella on tietysti varmasti paljon myöskin töitä, ei pelkästään noin pelillisten asioiden kanssa, että miten saa ukoilla sitten tuon uskon pysymään. Niin, ja onnistumista tietysti ruokkii sitä itseluottamusta, mutta jollei niitä tuu, niin mistä sä se sitten haet? Et nythän eletään muutenkin tätä vuoden synkintä aikaa, ja sitten sä tarvot pelillisesti suossa, että tulee tappioita koko aikaa, niin helppo ei ole polku. Kiitoksia Stone sulle vierailusta tällä kertaa. Sharp Studio paketoi tämän ottelun tähän, ja seuraavan kerran sitten uudet vieraat ja uudet kujeet, toivottavasti paremmalla soundilla. Toivotaan että näin. Tulisi vähän niin kuin duurivoittoisuuttakin tähän, mutta se nähdään seuraavalla kerralla.